meidän Minecraft tosen, eli juu. Kato taas vähän tätä meidän meininkiä, että mihin jäätiinkö. Niin joo, sen kaivamisen asia. Ai, niin joo. Ja jopa vähän skippaan tästä. No niin, mihin jäätiinkö? Lähä, nyt on yö. No niin, otan vähän nyt. Mä voisin muuten tehdä sängyn. Täällä on hirviötä. Tietenkin täällä on hirviötä. Eikö ei oo? Selvin. Noniin. Mä en halua, että nyt tulee kimppuun ja... Ja... Mitäs muuta liikkuu? Niin joo, mä teette se viljelys. Tarvitsee kivempi. En mene tuossa samaa. Tää on noita. Sinne enää mun. Okei. Hei. Okei, otetaan ihan rauhassa. Hei, ihan rauhassa. Homma menee nyt näin, että... Sulla on tekst, zombit ja... Mä menen pois. Aina haluu kuolla. Okei, get out. Voitte mennä. Joo, mä lähden pois ennen kuin mä teen. Haija. Tää löytäis oikeesti jostain se. No niin, sitten mihin suunnattais? Olisiko jotain, mitä tarvitseis? Joo. No niin, sitten jatkuu. Joo, oliko sä se zombi? Joo, sä olit se. Sama ääni. Pitääkö mun tulla yllätyshyökkäyksenä tai miten sä ajattelit zombi? Opa. Tuu vielä. Hyvä. Vielä vähän. Onnista. Joo, vielä vähän. No niin, hyvä. Mä tapaan. Hei. Mistä näitä spawnaa? Okei, nyt niitä ei tuu enää. Mä en nimittäin halua kuolla. Mä sanon tuossa on video. Äiti me kalutaan raudan. No niin, nyt pitää vaan miettiä miten mä pääsen pois. No niin.
taitaa olla siinä... Mites mä vähän skippasin, että mä olisin tuolla alhaalla? Ottakaa vähän niin vihdoin päästä. Joo, elämä jatkuu. Pakko vähän puuta. Ai. Otan tästä. Mä en tällä hakkaa. Joka näyttää huvalta. Oikeesti mä oon tuhoat 10 000 blokkia nyt. Mä en ikinä löydä mitään. Tarve kohta lopettaa. Yes! Ikinä löydä mitään. Oh! Ja... Ei village, mutta sopii. Tietenkin tuon pitää olla vedellä. Ei laavalla. Oh my god. Täällä löytyy. Enää löydä mitään. Ihan ok luutti. Ihan ok. Joo. Okei, nyt on banger. Joo, kaikki vaan. Mites tän sitten? Okei, no joo. Oisko se siinä vähän lopetellaan, että kokeillaan seuraavalla... Oottakaa. Minä löydä mitään. Vielä. Ei niin tälleen pysty saada. No voi gigari. No joo. Se on nyt, pitää lopettaa ja se on mops.